Tiirantien kotistudiolta heippatiralla studiomuotoisen lähetys alkamassa pitkästä aikaa. En muista, koska viimeksi olen edes jutellut se, missä, vai miten tämä tuli mieleen, että voisin tehdä uuden tämmöisen Latinan studiossa, niin toi Jarno Maimonen lähetti mulle linkin Kalevan kisojen tämmöisiin tilastoihin. Tilastopaja on tilastoinut tosiaan eri matkoja, muun muassa kymppiä, ratakymppiä, ja sillä tavalla, että kaikkien aikojen mitalistit, sitten on kaikkien aikojen eniten voittoja saaneet peräkkäiset, ja peräkkäiset mitalistit on, ja sitten perättäiset finalistit. Niin tähän mä tartuin, että oma nimihän siellä peräkkäisten finalistien määrissä on ihan kärjessä, että vuosina 2004-2018 olin tosiaan peräkkäin niin Kalevan kisojen kympillä, eli kyllä se 15 kertaa. Pasi Mattila on 14, Jussi 14, Jukka Kero 13, Vesa Kähkylä 11, Matti Rauma 10, Martti Vainio 9, Jukka Vähävahe 9, Seppo Tuminen 8, Karlo Manika 8, Esa Liedes 8, tämmöisiä Marko Vaittinen 8, Pekka Rantakari 8. Tämmöisiä nimiä muun muassa täältä löytyy, mutta tosiaan itse on kärjessä ja toivottavasti mahdollisimman pitkään. Ja sitä kun fiilistelin tässä näin, niin mietin sitten niitä kisoja, että kuinka monta, no 15 kappaletta tosiaan, että mitä on tapahtunut minkäkin kisan aikana, niin nämä videossa tällä kertaa käyn tosiaan läpi. Ekan kerran 2004 olin Vaasassa. Se oli mielenkiintoista, että pääsin ekan kerran Kalevan kisoihin tosiaan SM-maantilla Oulussa. Alitin sen 1:10 kahdella sekunnilla. Ja sillä pääsin sitten Kalevan kisoihin. Toki sitten kesällä rikoin myös radalla vitosella raja ja kympillä meni se 31-16, niin aina sitten seuraavalle vuodelle oli sitten tulos tehtynä, mutta tosiaan Vaasassa olin 13 ja siinä se oli tietenkin jännää päästä aikuisten SM-kisoihin ja näin poispäin. Kuviakin on joitakin täällä, täällä näin, niin ylhäällä. Pistän niitä tästä sitä mukaan, kun niitä löytyy. Muistan tosiaan, että vitosen jälkeen vedin Asiksin tossuilla. Ei kauhean hyvin omasta mielestä toiminut se tossuilla juoksu, niin ehkä vähän pettynyt olin 13 sijaan, vitoisella meni paremmin, mutta kuitenkin kympin tämmöinen putki oli aloitettu. Seuraavana vuonna Porissa olin 7. Siinä tosiaan Leskisen Antin kanssakin väännettiin, ja sitten siinä oli Aki Uutelaa. Näissä kuvissa näkyy myös Keron Jaakkoa, joka sitten saatiin siinä kolmen porukalla tiputettua, ja Kerojen voittaminen on aina suuri nautinto. Suomen kovimpia peisäjiltä kun on, niin heidän voittaminen on siinä mielessä aina ollut nautinto. Mutta tosiaan niin 7. ajalla 30-55 muistan, että siinä tapahtui semmoinen jonkunnäköinen hyytyminen 200 ennen maalia, että kädet muuttu painaviksi ja vauhti tippui ja Leskisen Antti 200 metriä aikana varmaan 15 sekuntia voitti. Maaliin tultiin ja se oli se pääasia. 2005 vuoden syksyllä akillesjänne reistaili. Sitä leikattiin sitten loppuvuodesta, Hintsanakin leikkasi. 2006 oli sen takia sitten vähän tuloksellisesti ehkä vaisuhko kausi. Jyväskylässä kotikaupungissa järjestettiin kisat. 32-40 ajalla olin 17. Ja viimeinen, varmaan on tiedossa, että viimeiselle on ainakin jaettu tämmöinen Suomen paskimman pytty. Niin mun siellä pukukopissa juoksun jälkeen annettiin mulle ja sain tosiaan kiinnityksiin siihen ja se oli sitten sen vuoden siellä kirjahyllyssä ja kyllä se omalla tavallaan on sisunnuttanut, eli että näyttäisiin halut on sitten kasvanut seuraavilla vuosilla, seuraavina vuosina. Seuraavana vuonna ei tosiaan vielä pankki räjähtänyt, olin Lappeenrannassa sinä vuonna, no en edes maaliin tullut, eli keskeytin. Muistikuvat on sellaisia, että vitonen meni hyvin. Seuraatte kymppi siinä yhden vai kahden välipäivän jälkeen, niin vähän ehkä väsytti, oli kuuma ja tosiaan Keron Jaakolle tarjosin peesiapua, ei kelvannut. Jotenkin siinä sitten
vähän meni hermot ja keskeytin. Ei olisi pitänyt, että kyllä maaliin kannattaa tulla, jos ei mitään fyysistä vaivaa ole. En saanut ennenkään kiinnitystä siihen pyttyyn ja saattoi sitten vähän kummitella siinä takaraivossa se toista kertaa kiinnityksen ottaminen. Ja sitten seuraavana vuonna 2008 oli ehkä yksi mun paras ratakausi. Olin Tampereella, Hopealla, Jussi voitti, minä kakkonen, Henri Manninen kolmas. Jussikin siinä halusi yhteistyötä tehdä mun kanssa. Veti muistakseni kaksi kiekkaa ja mä vedin aina yhden kierroksen. Alle puolen tunnin vauhdissa oltiin siinä, tai olin siinä aika pitkään, 8 kilsaa tosiaan. Muistan, että kestin, sitten otin vähän hörpyn vettä ja omasta mielessäni se kotti sitä hengitysrytmiä ja muuttui matkan teko raskaaksi. Jussi veti alle puolen tunnin, itsellä tosiaan 30:16. Siinä kesänä muutenkin meni sen 10-15 sekuntia maaottelussa ja tuolla raastokympillä Turussa, että semmoisia aikoja, tosiaan hopea ja löytyihän se mitalikin tuolta, kun vähän etsiskelin, niin pistetään kaula ainakin vähäksi aikaa. Eli Kalevan kisojen 10 mitali on yksi. Näitä ei sitten muita tosiaan tullutkaan. Seuraavana vuonna oli Espoossa. Siinä taas oli talvella, kun oltiin Keniassa ja tuli kantapäähän murtuma ja semmoinen heikko kausi. Ja just pääsen Kalevan kisakuntoon 31.08, ihan ok. Tai sitten pääsen sen Matti tai Jussi Utriainen sitä voitosta taistella. Olin siellä 13. Tämä oli tosiaan Espoo 2009. Sitten Kajaani 2010. Kovat helteet Venäjällä, metsäpalo. Savusummua oli ja kaiken näköistä. Viidessiä, ihan hyvä aika. 32-24. Ei mikään kummonen, mutta edelleenkin tyytyväinen mieli, kun kerrot. Sain pidettyä sellainen takana semmoisella varmaan 2 kilometrin kirillä. Sitten 2011 Turku, viides sija taas, ajalla 30-43. Muistan, että lähdin aika räväkästi. Tässä ehkä kuvassakin näkyy, että olin 200 metrin jälkeen edellä reilustikin kilpakumppaneita. Ei nyt mikään hullun kova aloitus. 30-43. Sen voitin loppukirjasta, semmoinen muistikuva oli Turun kisoista. 2012 Lahti, sielläkin oli viides, ajalla 30-48, Haarjamäen Joonaksen kanssa siinä lopussa väännettiin, mutta sain pidettyä selän takana. Pääsin maaottelun toista kertaa, sillä kertaa muistan, että siellä Lahden pukukopissa kävi joku kiropraktikko, joku tämmöinen tarjos, että hän vähän käsittelee, niin juoksu kulkee älyttömän hyvin. No ei sen hyödyntänyt, ehkä tuntu käsittely. Ei olisi pitänyt ottaa, mutta ei se tosiaan lopputulokseenkaan hirveästi vaikuttanut. 2013 oli sitten Vaasa toisen kerran, semmoinen perusjuoksu, 31-26, siellä 8. Joku kuva ehkä on tallessa, mutta ei mitään kummempia muistikuvia. 2014 Kuopio, junalla menin Kuopioon muista ja sitten sieltä oli aika lämmin keli ja perusjuoksu. Vaan 32-27, 17 olin. Ja 2015 taas Pori, toista kertaa siellä 14, 32-23, eli taas rupesi olemaan semmoista 32 minuutin luokkaa siinä vaiheessa. Antero oli mukana kisoissa, niin kuin muutenkin oli aina paikan päällä. Tässä joku kuva myös siitä. Sitten 2016 Oulu. Ihan ok juoksu 11, olin 31-44 ajalla. Vähän rupesi jo ikääkin olemaan siinä vaiheessa. Ilmeisesti oli vähän flunssaa ollut ja ihan elätteli ehkä vähän parempaakin aikaa siinä vaiheessa. 2017 Seinäjoki, sija 7, ajalla 31-43. Henri Ansion siinä lopussa nitistin, muistan pitkä kiri. Siitä lähdettiin sitten Sestriereen Haataisen Jouni ja Tyni Miko ja Paulina Oksisen kanssa. Sellainenkin muistikuva oli Seinäjoen Kalevan kisoista. Sininen pinta oli, sen muistan kanssa, radan pinta. 2018 Jyväskylä, eli sinne se oli se 15 kisa vuosi. Kotikisat oli omasta mielestä ihan panostus hyvä. Ikää tuli 40 siinä vuonna, 32-19.
Ihan ok perusjuoksu, mutta ei nyt mitään pankirajättämistä. Piisasen Jaakko voitti. Tässä on joku poserauskuva siitä. Jaakko oli kans mukana. Ja se oli niin JK-laisia, oli vielä Henri Manninenkin. Ottakaa Henri jopa pronssia. Saatto olla, mutta se oli se 15 kisa vuosi. Sitten 21 oli vielä mukana Tampereella toissa vuonna. Viime vuonna oli kantapäävaivaa, tänä vuonna takareisivaivaa, eikä rajaa rikottuna. Katsotaan, tuleeko joku vuosi vielä sinne kammettua itseni. Jouko Mahlamäki 50-vuotiaana on ollut siellä. Kerroin Jukka, onko se ollut 47-vuotiaana. Ja sitten on Kerroin Jaakko ollut kans näitä vanhempia osallistujia. En tiedä, onko se semmoinen tavoite itsellä välttämättä, mutta katsotaan tuossa vielä vanhimmat mitalistit, vanhimmat osanottajat, nuorimmat, vanhimmat finalistit, joo, Kero Jaakko ja Jukka. Marko Partanenkin oli 45-vuotiaana tosiaan siellä Kuopion kisoissa. Siinä on vanhempia osallistujia. Sitten mitä mietin, että joo, 24 on Vaasassa, Kalevan kisat 25, Espoossa, Jyväskylässä 26. Että jos sitä sinne kampea sitten, niin olisi ikää sitten se 48 vuotta, kun tässä nyt laskettuna, niin olisihan sitä ikää jo siinä vaiheessa, niin kuin nytkin on. Mutta siirrytäänpä sitten eiliseen Kalevan kisoihin. Lahdessa vettä satelee, kestävyysjuoksijalle kyllä ihan hyvät olosuhteet on ollut. Eilen Camilla Richardson veti 31-30. Noin suunnilleen kovan ajan, on jos aikaisemmin Suomen ennätyksen, nytkin veti entisen Suomen ennätyksen alle, joka oli se 31-40 suunnilleen Anne-Mari Kiekaralla, entisellä Sandrilla. Miesten kympillä mielenkiintoinen Antti Hämäkiä lähti vetämään, veti yli puoleen matkan kovaa, mun mielestä 70 sekunnin kierroksia, jopa 2-5 tonneja, tarjosi vetoapua muille, ei kelvannut. Sitten ainakin oman arvion mukaan kunto ei enää kestänyt. Vähän näytti siltä, että olisi hermot mennyt, kun tuuppi tuossa Eero Salevankin kanssa siinä jossakin ohitustilanteessa. Voitto on Kiri Mika Kotiranta tuon Leevi Kerosen kanssa. Tarkkoja aikoja en muista, mutta 29-20 jotakin. Huomaat, aika kovaa tosiaan mentiin. Ossi Kekki oli sitten neljänneksi jäi, kun Eero Saleva oli siinä kolmas. 29 alkuisen alle puolen tunnin veti. Tosiaan suunnoin toi Vilho Loukkolahti oli ehkä yksi yllättäjistä 31-10 ajalla. Juho Ylinen 30-30 suunnilleen. IKUn värejä edusti ihan hyvin omasta mielestä. Siellä oli jyväskyläläisiä Heikki Hakkarainen, Hippoksen maratonkerho, Antti Hyttinen, Vaikosken kuoho. Vaikka nyt ei kärkipäässä ollut, niin kuitenkin Jyväskylän edustajia. Antti ja sitten haastatteli Iltalehti. Siinä Antti tuumaili, että kunto vaan ei kestänyt, eikä ollut saanut hyvää harjoitusjaksoa. Ehkä näinkin. Oli tullut vissiin auton tönäisemmäksi vielä siinä suojatiellä vähän ennen kisaa. Että kyllä ainakin muun juoksuihin olisi vaikuttanut tuommoinenkin tilanne. Mutta tämmöistä juoruelua tai tämmöistä spekulointia sitten, eli sitten kympin kisasta. Ja tosiaan tämmöistä ajattelin tänään lätistä ja tein tosiaan videon näistä juoksusta ja laitan omista kaikista juoksusta ja laitan vähän kuvaa ja tämän tyyppistä. Jos tykkäsit, niin peukkua, jos et ole vielä kanavaa tilannut, laita tilaukseen. Mulla on kova tavoite, että saisin sen 1000 tilaajaa vielä joskus täyteen. Ei tule ehkä tällä vuosituhannella toteutumaan, mutta kuitenkin pistä tilauksia, jos et ole vielä tilannut, ja voi kommenttiakin laittaa. Se on semmoista vuorovaikutteisempaa, että pääsee itsekin antaa vastauksia ja näin poispäin. Lauantai-ilta. Kalevankin tulee tuolla telkkarista. Siirryn katselemaan niitä ja teen tästä vähän uutta videota samalla. Ei muuta kuin morjesta pöytään.